Berliinin muuri murtuu. Suomalainen muusikkoisa pääsee Itä-Berliiniin ja löytää sieltä ihmeellisen, orvoksi jääneen koiran pennun. Hyväsydäminen isä pelastaa pennun ja vie sen Suomeen lemmikiksi tyttärilleen. Pienestä murusta ja myrskystä tulee erottamattomat. Ei sun isä ja äiti ja sisko tule kuolleet. Niistä on tullut tähtiä. Hei Myrskyn isä ja äiti. Teidän ei enää tarvitse olla huolissanne lapsestanne, sillä minä olen nyt sen uusi äiti. Toivoo Muro. Vaan pian meininki muuttuu, kun yllättäen jättiläiseksi kasvanut Myrsky ottaa vallan perheessä. Myrsky pilaa mun ja Rompun suhteen. Katos, kun Myrsky ei tykkää punkkareista. Perheen miettiessä, asuuko heidän kotonaan hirviö, Myrsky laajentaa reviiriään. Anteeksi, että mä myöhässä. Mun koira lähti seuraamaan kouluun. Katsokaa sinne sisään! Siellä se beton riehuu kanapoikien seassa! Kun eläimet haluaa vaan ruokaa ja olla rauhassa, mutta ihmiselle se ei riitä. Tulossa Heinähatun ja Vilttitossun ohjaajan Kaisa Rastimon Myrsky. Elokuva pienestä tytöstä ja suuresta koirasta, jonka tehtävänä tässä maailmassa on suojella rakkaimpiaan.